Lähitulevaisuudessa vilkkaassa Moskovan kaupungissa Oleg ja Aljona ovat presseillä, jolloin Oleg paljastaa olevansa sotilas, joka nauttii 2 viikon lomasta. Tressit ovat onnistuneet ja kuitentuivat siihen, että he viettävät yön yhdessä. Samaan aikaan Pariisissa lentokone on laskun partaalla, kun kaikki sen valot sammuvat äkillisesti ja jokainen matkustaja menettää tajuntansa. Tämä sähkökatkos leviää pian maailmanlaajuisesti säästäen vain pienen osan Itä-Euroopasta. Oleg ja Aljona tarkkailevat Moskovan päällä leijuvien droonien jäätyvän lennon puolivälissä, mikä saa heidät kiirehtimään hotellin aulaan tutkimaan tilannetta. Koko rakennuksen asukkaat kokoontuvat sinne kuuntelemaan uutisia. Uutisankkuri paljastaa, että tämä ei johtunut mistään luonnononnettomuudesta ja alun perin he epäilivät sitä terroriteoksi, mutta he ovat ymmärtäneet menettäneensä yhteyden muun maailman kanssa. Pormestari Tolmatovin johdolla joukko sotilaita lähetetään tiedustelumatkalle Kiroviin, yhteen lukuisista pimeyteen joutuneista kaupungeista. Toimittaja Olka on heidän mukanaan dokumentoimaan mahdolliset löydökset, joita he saattavat paljastaa. Hallitus on jo lähettänyt droneja tälle alueelle, mutta yksikään ei ole palannut. Ryhmä vaeltelee kaupungissa ja astuu kauppaan, jossa he käyttävät erityistä luminesoivaa limaa valaisemaan ympäristöään, mikä johtaa synkkääseen havaintoon, että jokainen täällä oleva asukas on kuollut, kulhossa olevat kalat mukaan lukien. He jäävät ihmettelemään kuolinsyytä, koska hyökkäyksestä ei ole näkyviä merkkejä, se on kuin se olisi tapahtunut hetkessä. Sitten he alkavat tutkia erilaisia asuntoja, joissa he löytävät kaiken koskemattomana, ikään kuin mitään ei olisi tapahtunut. Jälleen kerran se näyttää tapahtuneen hetkessä, ikään kuin ihmiset olisivat haihtuneet. Yhtäkkiä arvoituksellinen kokonaisuus hyökkää yhteen sotilaista. Muu joukkue ryntää hänen avukseen, mutta kun olento huomaa heidät, se nappaa sotilaan aseen ja pakenee ikkunasta. Ryhmä kostaa välittömästi, mutta kokonaisuus näyttää läpäisemättömältä luoteja vastaan ja pakenee nopeasti. He kuljettavat loukkaantuneen sotilaan lentokoneeseensa ja tiedustelevat, saiko hän vilauksen hyökkääjään, mutta pimeys ja kaos tekivät mahdottomaksi havaita mitään. Kuukautta myöhemmin yli 100 miljoonan venäläisen oletetaan kuolleen, ja hallitus yrittää kehottaa jäljellä olevaa väestöä pysymään rauhallisen. Uskonnolliset ryhmittymät kuitenkin kerääntyvät, koska he uskovat, että apokalypsi on lähellä. Samaan aikaan Jura on niiden lukuisten siviilien joukossa, jotka saavat kirjeen, jossa häntä kutsutaan armeijaan. Jura asuu Aleimerin taudista kärsivän äitinsä luona, ja hänet ahdistaa jättää tämä, mutta hän värväytyy siitä huolimatta. Lähtiessään tukikohtaan hän tarkkailee maailman nykyistä tilaa, jossa vain kuukausi riitti, jotta kadut näyttävät postapokalyptisilta. Jurasta tulee lopulta osa Olegin tiimiä, jolle Olmatov ja eversti Marina tiedottavat nykyisestä skenaariosta. Jokainen pimeyden valtaama kaupunki katsotaan karanteenissa, ja ainoa jäljellä oleva voima voidaan jäljittää Moskovaan tietyille alueille Valko-Venäjällä, Ukrainassa ja Suomessa. Tätä aluetta kutsutaan elämänympyräksi. Jotkut Redcon-tiimit ovat palanneet ruumiineen ja he ovat saaneet selville, että kuolinsyy oli endogeeniset hermomyrkyt, kemikaalit, joita ihmiskeho tuottaa. Uusilla ryhmillä on 2 tehtävää: löytää vihjeitä, jotka auttavat tutkijoita ymmärtämään näiden hermomyrkkyjen syyt, ja uskaltautua syvemmälle karanteenialueelle keräämään resursseja, koska Moskovasta on loppumassa tarvikkeet. Heidän on asettava varovasti, sillä lukuisia joukkueita on jo lähetetty, eivätkä useimmat heistä palanneet, vaikka heillä oli tankkeja suojelukseksi. Kun kaikki valmistautuvat, lisää vapaaehtoisia ilmestyy, ja Oleg hämmästyy nähdessään Aljonan heidän joukossaan. Yhtäkkiä hälytys soi merkkinä lähestyvästä hyökkäyksestä. Ilmeisesti suuri joukko vihollisia lähestyy, mikä saa sotilaat kokoontumaan tukikohdan ja karanteenialueen rajalle.
sillä hetkellä tukikohdan virta katkeaa, mikä johti Tolmatovin ampumaan soihdut parantamaan näkyvyyttä. Kun omituiset olennot pääsevät tarpeeksi lähelle, sotilaat avaavat tule. Jotkut näistä olennoista onnistuvat soluttautumaan tukikohtaan ja alkamaan hyökätä kaikkia näkemiään vastaan, jolloin Olet menettää tajuntaansa. Seuraavana aamuna Olet herää kuolleen vihollisen painon alla. Jura huomaa, että hän hengittää edelleen ja pyytää apua ruumiin siirtämiseksi, ja nyt Olet tajuaa, että outo olento oli itse asiassa massiivinen karhu. Itse asiassa rajan toisella puolella on kymmeniä karhunruhoja, eikä kukaan ymmärrä, miksi he käyttäytyivät niin. Olka on myös paikalla ja dokumentoi kaiken uutisia varten. Olet kuljetetaan sairaalaan ja hän yllättyy huomatessaan, että Aljona on lääkäri. Hän hoitaa hänen vammojaan ja kun hän kokee kipua, hän rauhoittaa häntä suudelmalla. Samaan aikaan Marina ja Tolmatov keskustelevat aiheesta anturit, ryhmä henkilöitä, joiden väitetään saaneen valtaa sähkökatkon jälkeen. Marina selventää, etteivät he ole kuin supersankareita, vaan anturit voivat itse asiassa vastaanottaa dataa mielessään samalla tavalla kuin radiot vastaanottavat signaaleja. He eivät kuitenkaan ole kyenneet purkamaan tietoja tai ymmärtämään, miten tämä tapahtuu. Tehokkain sensori on Sasha, joka on tällä hetkellä sotisairaalassa. Pimennöshäiriöstä lähtien hän on nähnyt painajaisia salaperäisestä kaljusta miehestä. Tänään hänen luonaan vierailee Enva, joka väittää, että joku nimeltä Il lähetti hänet. Hän selittää, että ensimmäinen aalto tuhosi kaiken elektroniikan, toinen aloitti kaikkien elävien olentojen tuhoamisen ja kolmas aalto vaikuttaa kaikkiin karanteenialueella eloon jääneisiin, ja heitä vastaan hyökätään. Heitä on miljoonia, ja heidän itsenäisyytensä on menetetty, mutta on vielä aikaa pysäyttää se. Sasha ei halua osallistua tähän ja kutsuu turvapaikan, mutta joukot eivät voi havaita Enyaa ja ilmoittaa lääkärille, että Sasha näkee asioita. Loput sotilaat valmistautuvat tehtävään. Jura päätyy matkaan Olkan kanssa, joka esittää hänelle kyselyitä kameralle. Jura tunnustaa, että hän ei välitä nykyisistä olosuhteista, koska se on antanut hänen elämänsä tarkoituksen ja se on parempi kuin taksinkuljettaja. Saavuttuaan karanteenivyöhykkeelle he löytävät maahan puretut tankit ja rakenteiden läpi halkeavan rotkon, mikä viittaa siihen, että kolmas aalto on jo alkanut. Tämän tuhon videon lähettää jäljelle jäävän väestön paniikkiin, mikä johtaa mellakoihin ja kaupungin rikollisuuden lisääntymiseen. Hallitus vakuuttaa käsittelevänsä sitä, mutta kansalaiset epäilevät, että heidän johtajansa salaavat jotain. Sotilaat on jaettu ryhmiin kattamaan enemmän alueita. Jura ja Olka ovat joukkueessa 7 ja heidän kulkiessaan metsässä heidän välilleen muodostuu leikkisä jännitys. Kun toipunut Olet saapuu, hän liittyy ryhmään 4, jotka tutkivat pientä kylää. Yksi sotilaista avaa varastohuoneen, mikä johtaa siihen, että hänen päälleen putoaa metallitamot ja loukkaantuu hänen jalkansa. Tiimi päättää levätä talossa, kunnes lääkäri saapuu. Seuraavana aamuna Aljone ilmestyy paikalle ja julistaa, että sotilaan on palattava Moskovaan hänen kanssaan, jos hän ei halua menettää jalkaansa. Ryhmä 7 vietti myös yön asunnossa, ja kun he syövät aamiaista, Jura havaitsee jotain outoa kaupassa. Hän arvioi Olkan äänitteen ja vahvistaa, että ovet eivät olleet auki, kun ne saapuivat. Jura ja jotkut sotilaat saapuvat kauppaan ja löytävät merkkejä jonkun läsnäolosta, joten he päättävät asettaa ansoja. Sitten he palaavat asuntoon ja odottavat ansojen aktivointia. Tämä tapahtuu vasta illalla. Kaikki valmistautuvat lähtöön, mutta Jura pyytää Olkaa jäämään sisälle ja käskee häntä käyttämään soihduttimia avun ilmoittamiseen, jos he eivät pala. Lopulta Olka uhmaa Juraa,
ja seuraa tiimiä huolimatta kaikesta dokumentoimaa. Kaupan sisällä he löytävät teinin, joka loukkaantui ansoista. He tuovat hänet asuntoon ja yrittävät auttaa häntä, mutta poika vastaa kaappaamalla veitsen ja tappamalla sotilaan. Muut vastaavat välittömästi ampumalla hänet alas. Sillä välin Sasha menee hakemaan raitista ilmaa sairaalan katolle ja on yhtäkkiä yllättynyt henkilötunnuksesta. Mies Enea ilmoitti hänelle siitä. Enea oli vain ollut henkinen linkki todellakin. Ir on paikalla ja pyytää Sashan apua. Vakuuttaakseen hänet ymmärryksestään hän paljastaa itsensä, hän paljastaa ei-inhimilliset kasvonsa. Juuri silloin Marina saapuu joukon sotilaita. He suuntaavat aseensa Idin, mutta yhtäkkiä he kaikki tähtäävät Marinaa. I selventää, että hän käytti psyykkisiä kykyjään saadakseen sotilaat pitämään hänet Idinä ja hänet Marinana, joten hänen ei pitäisi yrittää mitään. Hän myös vannoo uskollisuutensa Marinalle ja varoittaa häntä miljoonien hänen kaltaistensa saapumisesta aikomuksenaan tuhota ihmiskunta. Kun Marina tiedustelee hänen henkilöllisyyttään, Il sanoo, että ihmiset pitävät häntä jumaluutena. Marina saattaa sitten Idän toimistonsa kuulusteltavaksi. Id selvittää, että hänen oli tarkoitus käynnistää säteilytysprosessi, kun kuu oli meren päällä, mutta hän erehtyi. Kuu suojasi tätä osaa Euroopasta, joten se oli suojattu säteilyltä. Näin elämän kierre tapahtui, ja kaikki karanteenivyöhykkeellä olevat ovat vain ajattelemattomia droneja, jotka ovat valmiita hyökkäämään. Idän lajit tarvitsevat maata, koska heidän oma tähtensä on lähestymässä loppuaan ja he haluavat uuden paikan, jossa aurinko asuu. Myöhemmin hän paljastaa, että oli olemassa nolla-aalto tuhansia vuosia sitten. Tämä aalto oli ihmiskunta, joka on itse asiassa avaruusolioiden lähettämä bioase tuhoamaan maan alkuperäiskansa. Aiemmat alkuperäisasukkaat rakensivat pyramidit ja vedenalaiset kaupungit, koska ne olivat huomattavasti kehittyneempiä. Ihmiset ovat ihanteellinen bioase, koska he ovat tuhoajia ja kolonisoijia, ja he jakavat huomattavan määrän DNAta Idän lajien kanssa, paitsi että heiltä riistettiin kaikki psyykkiset voimat. Tahaton säteily saa jotkut ihmiset, kuten Sasha, saamaan ne takaisin. Sotilasjoukot Idin planeetalta saapuvat huomenna, mutta Idin veli Ra on jo paikalla. Id ei ole samaa mieltä hänen menetelmistään ja yrittää paikantaa hänet, mutta ainoa, joka tietää hänen olinpaikastaan, on Sasha unelmiensa ansiosta. Samaan aikaan mielenhallinnassa olevat ihmiset hyökkäävät äkillisesti kaikkiin ryhmiin. Sotilaat avaavat viipymättä tulen ja pyrkivät muodostamaan puolustuslinjan, mutta vihollinen saapuu valtavia määriä ja kostaa vaivattomasti, tuhoten suurimman osan joukkueista ja saattamalla ne loppuun ammuksensa. Kun heidän piilopaikkaansa räjähtää, Jura käskee Olkaa ampumaan soihdun, mutta useimmat tiimit tekevät samoin eikä kaikkia resursseja ole riittävästi. Toistaiseksi niukat ryhmän 7 jäsenet odottavat rakennuksen katolla pysyäkseen poissa hyökkäijien ulottuvilta. Marinan keskustelun Idin kanssa keskeyttää viesti, joka ilmoittaa hänelle hyökkäyksestä, ja Id korostaa heidän haaskaavan aika. Heistä 4, mukaan lukien Enea ja Sasha, lentävät tukikohtaan ja matkan aikana In selittää olevansa kuolematon, ellei joku päätä tappaa häntä. Sijaitsee pilven piirtäjässä Kirovissa. Id on innokas mobilisoimaan jäljellä olevat joukot viipymättä, mutta nähdessään Idin Dolmatov on epävarma luottamuksensa häneen. Juuri silloin eräs sotilas raportoi, että myös Moskova on hyökkäyksen kohteen. Marina suostuttelee Dolmatovin korostamalla, että Id on heidän ainoa mahdollisuus selviytyä. Sillä välin 7. ryhmä päättää laskeutua alas rakennuksesta etsimään ryhmiä, jotka eivät onnistuneet lähettämään soihdun. Olka on kivettynyt, mutta Jura rauhoittaa häntä suudelmalla ja laskee hänet hellästi ala.
Kulkiessaan katuja he kohtaavat muutamia siviilejä ja eliminoivat heidät ilman keskustelua. Olka on tästä järkyttynyt, koska he vaikuttivat vaarattomilta, mutta Jura muistuttaa häntä, että teini-ikäinen poika vaikutti myös aluksi vaarattomalta. Hänen väitteensä vahvistamiseksi uusi humalaisten ihmisten aalto hyökkää heidän kimppuunsa. Kaikki muut sotilaat menehtyvät, mutta Jura torjuu hyökkääjät onnistuneesti ja loukkaantuu prosessin aikana. He etsivät turvaa autotallissa, jossa he hoitavat Juran haavoja ja löytävät auton, jossa on polttoainetta ja avaimet pakoa varten. Tukikohdassa Sasa myöntää pelkonsa lähteä, koska hän uskoo, että Ra näki hänet näin aikana. Tunnus sallii hänen jäädä taakse oman turvallisuutensa vuoksi. Tolmatovin tiimin lähteessä tankeissa Marina tajuaa Sasan poissaolon ja pysäyttää kaikki. Yhtäkkiä rakettitulva iskee tukikohtaan aiheuttaen räjähdyksen. Marina tähtää aseensa Idin raivoissaan, koska tämä ilmeisesti tiesi tästä ja Il tunnustaa sen olevan totta. Jos Sasa olisi kuitenkin seurannut heitä, joukkue olisi menehtynyt sen sijaan, eivätkä he olisi voittaneet sodassa. Seuraavana aamuna Jura ja Olka kohtaavat Olikin ja Alyone. Heidän tiimillään on myös vähän jäseniä jäljellä, ja he ovat käyttäneet ammukset loppuun. Onneksi Tolmatovin tiimi paikantaa heidät pian sen jälkeen ja kutsuu heidät mukaan tehtävään, jolla Ra eliminoidaan. Olkan ja Alyonan on seurattava heitä, koska ei ole tukikohtaa, jonne palata. Useita tunteja myöhemmin joukkue saapuu Kiroviin. Tolmatov on hämmästynyt hyökkäysten puutteesta ja Il selittää, että Ra uskoo menehtyneensä tukikohdassa. Kronen ihmiset ovat parrikaroituneet karuille, ja jotkut heistä hyppäävät ylhäältä pommien kanssa. Armeija työntyy hellittämättä eteenpäin panssarivaunujen kanssa ampuen tai murskaten minkä tahansa vihollisen, joka yrittää pysäyttää heidät. Pilvenpiirtäjälle saavuttuaan johdattaa Juran ja kourallisen sotilaita katolle ja loput jäävät sisäänkäynnille puolustautumaan. Taistelu on raaa, ja he eivät ole varmoja siitä, kuinka kauan he voivat kestää sitä, joten olet saattaa siviilit yläkertaa. Poistattuaan kaikki viholliset sisällä ja sotilaat kohtaavat Raa katolla. Jura yrittää hyökätä hänen kimppuunsa, mutta Ra vain siirtää hänet syrjään ja jättää hänet horjumaan partaalla. Seuraavaksi Ir kohtaa Ra'an, ja heidän taistelunsa on melko tasapainoinen, mutta kun Jura nousee jälleen ja massiivinen räjähdys resonoi karuilla, häiritsee Rata ja antaa Idille mahdollisuuden iskeä hänen suoraan, poistaen laitteen Ra'an kehosta. Jura puuttuu välittömästi ja istuttaa granaatin tuloksena olevaan onteloon tappaen lopulta Ra'an. Nyt Id voi käyttää voimiaan vapauttaakseen kaikki manipuloidut ihmiset. Hän julistaa, että seuraava askel on eliminoida avaruusalukseen saapuvat muukalaiset, koska ihmiset on luonnostaan suunniteltu tappamaan. Enea ei ymmärrä, miksi Id ei varoittanut heitä kaikesta tästä ennen sähkökatkoa, ja Alyona ja Marina vastustavat Idin ihmisten manipulointi. Kun Id julistaa olevansa ihmisten ansaitsema Jumala, Enea hyökkää hänen kimppuunsa veitsellä, mutta Id käyttää voimiaan pakottaakseen hänet tappamaan Marina. Raivoissaan Olet yrittää hyökätä myös Idin kimppuun, mutta Jura astuu puolustamaan häntä ja korostaa, että Id on heidän ainoa toivonsa lähestyvää hyökkäystä vastaan. Juran ja Olikin välillä syntyy tappelu, ja kun Olka huomaa Juran valtaavan Olikin, hän tarttuu aseen ja ampuu Juraa pysäyttääkseen tämä. Enea yrittää tappaa Idin uudelleen, mutta Id pysäyttää hänet vaivattomasti. Olet harkitsee Juran tappamista ja ampuu sen sijaan Idin, mutta luodeilla ei ole vaikutusta. Id käyttää voimiaan saadakseen Olikin pitämään kaikki isänä, mikä saa hänet horjumaan. Anturikykynsä ansiosta Enea voi kuitenkin paikantaa oikean tunnuksen ja hän hyppää tuodakseen hänet alas viereensä.
Molemmat menehtyvät heti kun osuvat maahan. Samanaikaisesti valtava avaruusalus laskeutuu rakennusklusterin päälle. Oleg ottaa haltuunsa ärtyltä hankitun laitteen id-än ja lähtee naisten kanssa kieltäytymättä lopettamasta juraa. Kerättyään aseita kaatuneilta ruumiilta, kolmikko astuu avaruusalukseen, joka on avannut ovensa Raa odotellessa. Sisällä 100 muukalaiset makaavat lepotilassa paloissa ja kun Oleg aktivoi laitteen, happea alkaa virrata näihin paloihin. Näyttää siltä, että Ra oli tarkoitus herättää heidät ja koteloiden ajastin vahvistaa, että ne ovat pian toiminnassa. He yrittävät ampua heitä ja vahvistavat, että se tappaa heidät, mutta heillä ei ole tarpeeksi ammuksia tai aikaa tuhota heidät kaikki. Olka huomaa, että happea kuljettavat putket ovat lattialla, ja niiden tuhoaminen hävittää useita avaruusolentoja samanaikaisesti. Kolmikko alkaa tuhota jokaisen löytämänsä putken ja pysäyttää hyökkäyksen tehokkaasti. Kun Alyona on kuitenkin tuhoamassa viimeistä putkia, hän jäätyy tajuttuaan, että viimeisissä paloissa on lapsi. Lapset alkavat nousta paloista ja kun Oleg näkee heidät, hän pudottaa aseensa maahan pystymättä vahingoittamaan viattomia olentoja.